Alright, tervetuloa taas linjoille ja päivän jakson pariin. Tervetuloa. Kertooko jompikumpi päivän jakso aihetta? Tänään on tällä kertaa Erika. No niin, elikkä mikäs meillä oli tänään? Positiivisuus, optimistisuus, eiks vaan? Kyllä. Ei oltu niin Kyllä. hakoteilla. Joo. Tän verran ollaan kärryillä vielä tästä näin. Kyllä. Eli siis tarkoituksena nyt ehkä puhua mun mielestä siitä myös, nostaa etenkin sitä esiin, että minkälaista on se positiivisuus, optimistisuus ja mitä se taas ei ole. Positiivisuuttakin on olemassa erilaista ja että miten me se nähdään ja mitä se meille merkitsee ja sitten taas ehkä myös semmoista, että missä tilanteissa positiivisuus nimenomaan sitä aitoa positiivisuutta ja onko olemassa sitten jotain negatiivista, toksistakin positiivisuutta. Juurikin Niin näin. näitä aiheita tarkastellaan vähän laajemmin, että ei pelkästään, se voi äkkiseltään kuulostaa vähän tylsältä pelkkää, että no positiivisuus, optimistisuus, eikö kaikki tiedä mitä se on, mutta vähän niin kuin laajemmalti tänään tarkasteltaisiin sitä. Niinpä. Ja mä veikkaan, että tämä sen takia on hyvä aihe, kun mä veikkaan, että meitäkin aika paljon kun katsotaan, niin me ollaan aina semmosia vähän niin kuin positiivisia, optimistisia ihmisiä ollaan, niin missä se tavallaan meillekin kumpuaa ja mitä se on, niin että ehkä senkin takia on hyvä avata tavallaan sitä mitä se on. Ja siitä ehkä voisi lähteäkin liikenteeseen, että mitä se positiivisuus tarkoittaa. Niin kirjoittelin tänne sitä, että se on positiivisuus on asenne, joka etsii mahdollisuuksia ja oppia myös vaikeissa tilanteissa. Aiheesta on ollutkin keskustelua paljon myös aiemmissakin jaksoissa, mutta käytännössä kykyä ohjata ajattelua niin, että keskittyy siihen, mikä vie eteenpäin, eikä siihen, mikä estää sitä eteenpäin menoa. Kun me ihmistä helposti ollaan siinä, että voi vitsi kun harmittaa ja me vaan fokusoidaan siihen ongelmaan. Mutta positiivisesti ihmiset kokeilee nähdä, että no mitäs mä voisin oppia tai kehittyä tai miten mä voisin ratkaista tämän ongelman, että mä pääsen sinne eteenpäin. Eikö näin? Kyllä, tismalleen. Ja kyllä jos aivot on viritetty siihen tavallaan ajatukseen, että on positiivinen ja optimistinen, niin silloin lähtökohtaisesti etsitään niitä ratkaisuja sitten niihin haasteisiin ja ongelmiin, eikä vaan sitä, että jos lähdetään johonkin projektia heti niin kuin ajattelee, että no ei tästä todennäköisesti tule mitään tai ei tämä varmaan onnistu, niin ei aivotkaan ole tavallaan laitettu siihen asetukseen, että ne etsisi niitä onnistuvia ratkaisuja sieltä. Jos meillä on asenne on se, että kyllä tämä saadaan rokkaa tämä homma, niin kyllä aivotkin jatkuvasti tekee duunia, että se löytää sen vaikka siihen tiettyyn ongelmaan sen ratkaisun sitten, niin se on jo siihen niin kuin tuottavuuden kannalta niin äärimmäisen tärkeä asenne, että on sitten semmoinen tietty optimistisuus. Toki realistinen optimistisuus, eikä Just sitten näin. semmoinen, eikä tämmöinen naivi optimistisuus tai positiivisuus, koska se on taas ihan eri asia kuitenkin. No siitä oikeastaan voisikin olla, että mitä se positiivisuus ei ole, niin ensinnäkään se ensimmäinen, että se ei ole todellisuuden kieltämistä, että ihmisillä on vaikka, että mä oon tosi positiivinen, että mä kiellän kaikki, mitä on negatiivista elämässä. Että se ei ole sitä, että me oletetaan, että kaikki olisi hyvin, vaikka sillä olisi paljon niin kuin huonoa. Vaan enemmänkin totta kai se niin kuin tarkoittaa sitä, että pystyy olemaan positiivinen, vaikka elämässä on välillä vaikeita hetkiä. Kyllä. Ja toinen tärkeä oli tekijä, että ei ole tunteiden tukahduttamista. Kyllä. Just näin, just itse asiassa olin sanomassa, koska pahimmillaan se on just sitä, että on oikeasti tullut iso vastoinkäyminen elämässä ja yrittää siitä huolimatta olla semmoinen niin kuin ylipositiivinen, koska ei se ole aitoa. Siinä tukahdutetaan ne tunteet ja ei se niin kuin kasvunkaan kannalta ole hyvä, että me yritetään kieltää tunteet ja kaikki tuommoiset ikävät ja negatiiviset tunteet, niin kuin puhutaan sitä tyynestä järvestä ja tyrskyävästä järvestä, niin ne tyrskyt ja ikävät tilanteet ja vaikeatkin kokemukset ja tunteet niin kuuluu elämään ja ne vaan täytyy kokea ja niitä ei voi peitota sillä, että no kyllä se siitä hymyä vaan, että ei niin kuin käsitellä niitä tunteita, niin se on tosi tärkeä kuitenkin. Että On. Ja se ehkä mikä siinä ratkaisee, niin se tietty optimistisuus sit sen oman haasteen jälkeen, että mitä sä koet sen jälkeen. Otat sä sen ehkä sinä opinpaikkana ja että tästä selvitään, jotain hyvää on tulossa, vai onko sun asenne, että okei, nyt kaikki meni penkin alle, todennäköisesti nyt tulee 100 tuulettimeen tuoltakin sit, niin kun jatketaan. Eli taas se, että kuinka sit suhtautuu myös sen jälkeen siihen. Et ehkä, että sä pystyt hyväksymään sen, välillä on se, välillä vituttaa tai joku menee silleen kuin et haluaisi, niin ne kuuluu siihen elämään. Mun mielestä on myös tosi tärkeää, että niistä puhutaan avoimesti, koska sit jos sä näet ympärillä ihmiset, eikö näillä ikinä ole kellään muulla mitään, että aina ne on vaan hymyissä sun ja aina kaikki menee hitoon hyvin, niin kyllähän siinä äkkiä tulee, että sit sä vertaat ja mietit, että jos sulla onkin jotain ikäviä tunteita, että onko mä sit jotenkin niinku, tulee syyllisyyden tunne ehkä, että sä koet vaikka sit niitä ikäviä tunteita. Ehkä suomalaiset vois vähän kehittyäkin ehkä siinä vähän optimistisessa tavallaan asenteessa ja siinä, että olisivat rehellisiä siinä omalle itselleen siinä, että jos on jotain, niin myös osata... Rehellinen optimisti. Niin, ehkä sekin on niin hyvä lisäys kyllä siihen.
Mä itse vihaan tosi paljon niin kuin sanotaan, pessimisti ei pety. Mä jotenkin, mulla aina yököttää oikein, kun joku sanoo tolleen, että semmoinen suomalainen asente pessimisti ei pety, niin tulee ihan silleen, että voi video, jos tuolla asenteella lähtee niin kuin kaikkeen uuteen, niin ei tarvi ihmetellä, jos ei tule onnistumisia tai uusia oivalluksia tai unelmat ei toteudu, jos lähtökohta on se, että ei otella liikoja, kun todennäköisesti kuitenkin mennään peppueellä puuhun, niin jotenkin puistattaa semmoinen tietty ylimenevä pessimismi ja pessimismi ylipäätään, niin jotenkin ei ole semmoinen itseä kuuluva osa oikein koskaan ollut. On, ja se on tosi surullista, koska siinä vaiheessa sä et oikein näe niitä mahdollisuuksia, mitään niin kuin, mihin tarttuu, niin sun on tosi hankala sit ehkä myös edetä tai mennä elämässä eteenpäin tai niitä tavoitteita kohti tai muuta, jos se asenne on jo toi. Et periaatteessa mitä optimistisempi sä oot, ja kyllä välillä itsekin huomaa, että sit rakentelee niitä pilvilinnoja, joskus sieltä tullaankin niin kuin isosti alas, mutta ei se mitään, se on sitten elämää ja vitsi miten hyvältä tuntuu, kun oot välillä siellä huipulla, kun taas se, että jos aina se olisi semmoista vähän pessimistiä pety, no en mä mistään innostunut, en mä mitään yritäkään, tässä vaan niin kuin mennään. Ei se tarjoile ihan hirveästi. Just näin, niin kyllähän se sitä kasvua, mitä ollaan puhuttu vaikka arvoina, niin sitähän se on, resilienssi kehittyy, kaikki tämmöinen, kun välillä tullaan alas, ei saavuta, tietenkään ei aina saavuta sitä, mitä tavoitellaan ja mitä unelmoidaan, niin se kuuluu elämään, mutta mä tiedän, onko se pessimismin päällimmäinen syy se, että suojellaan itseään sitten niitä pettymyksiltä, että ei haluta yrittää, ettei nyt satu itseään, kun jos ei onnistukaan, niin sitten kun ei yritä, niin ei myöskään voi epäonnistua eikä sitten satu, mutta jotenkin tuntuu aika silleen tasaisen harmaalta ja niin kuin jotenkin ei resonoi omaan päähän niin kuin ei sitten oikein millään. Mulla ihan mietitystä, että on rehellistinen, optimistinen, realisti. Mun mielestä eikö se olisi kunnon sana hirviä? Luotiinko me uusi termi tässä juuri? Mä vähän veikkaan. Joo. Hirveästi jää mietityttämään. Mä toi kuulosti itse aika kivalta. Kyllä. Tai se lisäksi se rehellistisen siihen. Niin. On. Ja toi on tosi hyvä. Tuossa on paljon tärkeitä. Noillahan pääsee jo aika pitkälle. Oot optimisti, mutta oot niinku rehellisesti silloin se optimisti. Siihen kuuluu silloin myös se, että sun ei aina tarvi olla hymyssä sun ja aina hito hyvällä fiiliksellä. Voin tulla tänne joku kerta, että ei vitsi, nyt on muuten huono päivä. Nyt niinku sattui semmonen. Ja sitten taas se, että kuinka niinku hyvää se tekee, kun sä jaat sitä niinku ympärille. Optimistisuutta, mutta myös sitä rehellistä ja tiettyä semmoista niinku ja jollakin tavalla se naivi semmoinen positiivisuus tai optimismi, että istutaan kädet taskussa ja luotetaan vaan siihen, että kyllä asiat niin kuin menee itsestään aina niin kuin hyväksi, niin on myös vähän semmoista turhan naivia, että tietty realistinen optimistisuus, että tekee itse töitä päästäkseen tavallaan niin hyvin mahdollisuuksiin ja luottaen siihen, että kyllä tämä asia paremmaksi muuttuu, kun teen töitä sen eteen ja näin, mutta se, että niin kuin aina automaattisesti niin kuin vaan istuu paikalla ja luottaa, että kyllä kaikki itsestään menee niin kuin hyväksi, niin se on vähän semmoista, että ei se aina välttämättä mene. Toki välillä voi mennä, mutta se, että välillä se myös vaatii niitä omia tekoja sitten mahdollistaakseen uusien ovien vaikka aukenemista. Että se ei aina sitten kädet taskussa istumalla myöskään sitä toteudu kuitenkaan. Juuri näin. Tuo oli hyvä tarkennusta naivista optimistisuudesta, että ei tavallaan mene liikaa siihen, vaan enemmän näin. Itse ajattelen myös tämän asian sillä tavalla vähän niin kuin mielikuvissa, että elämässä välillä on aina vähän niin kuin valahdetaan jäihin, tai mikä se on, tiputaan jäihin, mikä se oikea sana nyt oikein onkaan, mutta tavallaan kun elämässä välillä ei se aina mene vaan niin, että kaikki menee hyvin, vaan joskus me saatetaan sieltä jään pinnan läpi mennä sinne kylmään veteen, ja tuntuu, että kaikki on hirmu tilanne päällä ja muuta. Mutta kun siihen osaa suhtautua sillä hetkellä, että niin kun rauhallisesti ja keep it cool, ja oot siinä tilanteessa vähän niin kuin jäähinkin tippusit, niin ei se auta räpiköidä tai huutaa, tai no ehkä saa huutaa, mutta kumminkin se räpiköiminen tai kiire tai tämmöinen niin kuin hätä ei auta, vaan milloin miettii, no mitä mä tässä nyt teen. Okei, pikkuhiljaa polskutan itseni tasa-asentoon ja otan pikkuhiljaa askeleet eteenpäin, mitä mä sitten, mikä on se prosessi. Niin vähän niin kuin elämässäkin mun mielestä samalla tavalla suhtautuminen niihin vastoinkäymisiin muihin, niin rauhallisin mielin, kokeile pitää se järkiperäisen ajattelun mielessä, positiivisuus, niin kuin Erika sanoit siinä tilanteessa, varsinkin jälkeen, kuten hyvin sanoit, ja auttaa tavallaan itseään niin kuin suhtautumaan rakentavasti niihin tilanteisiin, niihin jäihin tippumisiin. Että se ei ole semmoinen, kädet ylös, mä en tiedä mitä mä teen, vaan pikemminkin, niin kuin, että okei, no mitä mä voin tehdä, mitäs me nyt tästä eteenpäin. Ja vähän sitä tunneapinan rauhoittamista ehkä tuommoisessa tilanteessa, mistä puhuttiin
alkujaksoissa, niin juurikin näet, että se järkiperäinen ajattelukin kerkee siihen mukaan, eikä vaan lähdetä suin päin sitten, niin kuin sanot, hyvin räpiköimään ja hätäilemään, vaan sitten hengitä, ymmärretään tilanne ja sit, mitä mä nyt voin tehdä ja pysytään rauhallisena, niin tuo oli ihan hyvä esimerkki kyllä. On. Ja mun mielestä tähän positiivisuuteen ihan hyvä ottaa semmoinen myös armollisuus niin kuin mukaan. Sitä ajatellen, että kun aina ei tarvitse jaksaa olla positiivinen ja sellainen, että tässä taas nyt ehkä kierretään tätä kehää, mennään takaisin tähän, mutta semmoinen mun mielestä se armollisuus oli, minkä sain nyt sanan tuohon päähän, niin mikä on tärkeä osa sitä, että on myös armollinen niille kaikille omille tunteille ja fiiliksille. Sami, Tero, en muista enää kumpi sanoo siitä, että saatetaan meidätkin mieltä, että me ollaan aina positiivisia, aina menee niin hyviä, aina, että miten et sit joku katsoo, että miten noilla aina voi olla, meneekö niillä elämässä aina vaan kaikki hyviä, aina on kivaa tai tälleen. Niin ei varmasti ole mennyt meilläkään aina ja on voinut tulla eri vastoinkäymisiä, on voinut varmasti jossain hetkistä, harvoin mekään ekana olla, että nyt tulee joku iso vastoinkäyminen, sä oot ekana, no ei mitään, tästä selvitään, jee, että se on se heti eka tunne, vaan siellähän voi tulla niitä tunteita ja ne on ihan fine. Ja se, että sä hyväksyt ja sallit ne tunteet, Kyllä. on se suru tai on se viha tai on se pettymys tai mikä tahansa, ehkä siinä sit ratkaisee se, että kun me ollaan käsitelty sitä asiaa, niin mikä se meidän fiilis sit on taas niin kun lähdetään meneen kohti seuraavia tavoitteita tai muita, että jos se alkaa haittaamaan niitä, niin sittenhän se just on, että me nähdään vähän sitä, että no nyt kun me epäonnistuttiin, niin todennäköisesti epäonnistutaan jatkossakin. Vai käännätkö se sen niin, että siitä on opittu, tämä on kasvattanut mua ihmisenä, löytää niitä positiivisia asioita, mitä se on sulle ehkä tuonut, jotta sä oot vaikka vahvempi taas, niin kun sä meet kohti seuraavia niitä tavoitteita tai unelmia tai mikä se ikinä onkaan. Superhyvä tarkennus ja lisäys, ihan siis älyttömän hyvä. Niin. Just toi, että se positiivisuus niillä, ketä ajattelee ympärillä, että noi on tosi positiivisia aina, niin ei tarkoita tietenkään sitä, että vaikeuksien kohti tullessa niin on aina silloinkin tosi positiivinen, vaan kyllä silloinkin pitää ne ikävät tunteet käsitellä. Mutta se, että miten sen jälkeen, niin toi oli hyvä, koska sitten on ihmisiä myös, ketkä tuntuu, että niin kuin saman tien aattelee, tai kun tulee vastoinkäymisiä, niin kuin varautuu jo seuraavaan, no tuokin tulee menemään sitten pieleen. Ja, että olen niin kuin vähän epäonnistuja, ehkä en tiedä, onko se sisäinen puhe sitten semmoista, että varaudutaan jo seuraavaan epäonnistumiseen, eikä silleen, että no niin, let's go, mennään kohti ja on optimistinen sen suhteen, vaan jää vähän semmoinen päälle, että no todennäköisesti sitten ei ehkä tämäkään mene. Mutta varmaan se on sitä pessimismiä ja semmoista yleistä tiettyä elämän asennetta, mikä on omaksuttu ehkä sitten vanhemmilta, lähipiiriltä, jostakin tai en tiedä mistä. Mutta Tuohon ehkä kanssa tuohon positiiviseen asenteeseen huomioisin tavallaan myös fysiologisen näkökulman, kun lähtökohtaisesti niin positiivinen asenne ja tavallaan silloin se reaktio siihen negatiiviseen tapahtumaan, niin mehän itsehän valitaan, miten me reagoidaan. Niin jos on lähtökohtaisesti positiivisempi ja optimistisempi, niin mehän reagoidaan niihin tilanteisiin paljon tyynemmin jo lähtökohtaisesti. Ja fysiologian puolelta, kun me reagoidaan tyynemmin, niin lopputulossahan on, että meille ei tule niin paljon stressireaktioita. Eli ei tule sitä tunnestressiä, mistä aiemmissa jaksoissa ollaan puhuttu. Ja sitten kun taas ei tule niin paljon stressireaktioita, niin ei tule niin paljon keskustelmusta väsymystä. Eli se edesauttaa meidän palautumista myös. Kyllä, hyvä nosto. On. Vaikuttaa siis aika niin kuin monesta näkökulmasta taas, jos mietitään sitä, että ehkä osata ajatella, että mitä kaikkea se voikaan tehdä hyvää meille, että osataan vähän niin kuin ajatella asioita optimistisesti ja positiivisesti. Ja kyllä toi syventää hyvin sitä positiivisuuden optimistisuuden käsitettä, että se ei ole vaan sitä, että jee, kivasti menee ja hymyillään ja näin, vaan se voi oikeasti vaikuttaa niin kuin keskushermostotasolle ja palautumiseen ja tommosiin asioihin. Niin tosi tärkeä nosto kyllä mukaan tähän keskusteluun. On, ja ehkä nykypäivänä taas, mikä on pakko nostaa, niin some. Monesti me siellä saadaan verrata ja katsoa sitä, että okei, miten tuolla voi olla taas maailman paras päivä ja mahtavin päivä, aina ihanaa ja upeeta ja eihän se elämä niin kuin muuta. Ja sitten taas itse oot siellä kotona ja sulla on vaikka vähän huono päivä ja muuta ja sitten tulee äkkiä se, niin kuin, että ei vitsi, että miten niin kuin, et taas se, että tietään se tietty niin kun realismi siitä, että mun mielestä sitä on siksi äärimmäisen tärkeä ja hyvä tulla. Enkä nyt meinaa sitä, että kaikkien tarvitsisi jakaa nyt välttämättä sinne someen niitä huonoja hetkiä. En mä itekään osaa kuvitella, että mulla on joku tosi huono fiilis, että no hei, mäpäs kaivan puhelimeen ja alan nyt laittamaan sinne Instagram-storiin, että nyt mua ärsyttää tämä tai toi. Totta kai semmoinenkin on hyvä ja sitä on tullutkin paljon, että ihmiset jakaa ehkä realistisemmin, mutta niin kuin siinä helposti ehkä voi tulla semmoista niin kuin vertailua ja sitä kautta nimenomaan sitä, mitä aiemminkin sanoit, jos jollain tulee vaikka syyllisyyden tunnetta siitä, että vitsi, että
että nyt miten toiset voi olla aina niin kuin positiivisia ja iloisia, miksi niin itsellä on näet, sit jos tulee se paha mieli siitä, mutta se ei taas sano, etteikö se optimisti tai positiivisesti ajatteleva ihminen voi niin kuin kokea myös silloin tällöin niitä niin kuin nimenomaan negatiivisia tunteita. Kyllä. Ehkä se, että me tai niin kuin puhuttaisiin avoimesti siinä, se taas Kyllä. päästään tähän rehellinen, niin kuin se, että sit se pitää sisällään sen niin kuin Kyllä. kaiken. Kyllä. Ja kun se nimenomaan, siinähän vaikuttaa se, että kuinka sä siihen niin kuin, suhtaudut. Et mä toisin nyt vaikka ilmi, että mikä nyt voisi olla vaikka, mikä Sammia voisi ärsyttää. Sulla olisi hajonnut auto, eikö ärsyttäisi No ihan kyllä sikana? se ärsyttäisi, joo. Aivan sikana. Voisi olla siinä äkkiä, että mitä optimista, mitä mä tästä löydän. Sitten sä tuut silleen ja sä saattaisit sanoa, että itse, että muutama voimasana saattaisi ehkä päästä ja olla se, että ei saakeli, että nyt on auto mennyt ja näin. Ei sulla ehkä olisi siinä välittömästi semmoinen positiivisuus, optimistisuus, mutta se, että tommosiakin kaikkia tuodaan niin kuin ilmiö esiin. Ja sitten siinä taas aika paljon merkkaa, että mitä sitten sen jälkeen. Kyllä. Et siksi just sanoisin, että mieluummin silleen ehkä sanoo niitä asioita, mitkä on mielen päällä Kyllä. ja silleen niin, välillä itselläkin on joku, että tulee kun vastoinkäyminen, saattaa jopa nauraskin, että et voi arvata minkälainen aamu oli. Meni kyllä kaikki ihan persilleen, että mäkin silloin joku aamu, niin mä lähdin keittämään kahvia niin, että mä laitoin astian, siis mitä laitan tonne tiskikoneeseen sitä pulveria, sitä aloin lappaamaan sinne ja kaikki Toivottavasti meni. ei ehtinyt juomaan sitä. En ehtinyt juomaan, siinähän se vastaus. Sitten olisi voitu optimistisesti. Niin. Siinä vaiheessa olisi 1-2. voitu niinku kysellä. Joo, ei. Sitten joku kananmunia riko ja ne meni yli sieltä. Kaikki oli ihan, että ei saa. Sitten mä alkoin niinku huvittamaan, että tää on niinku, vaikka alku oli, että ei. Niin sit just menin sille ehkä töihin, että ette arvaa muutama ehkä voimassa, että mikä aamu oli. Ja sitten oli vähän niinku silleen, että se huvitti tai niinku nauratti. Mutta itseluottamustahan se osoittaa, kun osaa myös nauraa itselleen. Niin. Hyvin usein ei hyvän itseluottamuksen omaavat ihmiset eivät oikein osaa tai uskalla itselleen nauraa, mutta just tämmöinen tyyppinen, että vitsi mikä aamu tai päivä tai viikko, niin osaa nauraskella, että no onpa sut tääkin nähtyä ja kertoa sen hauskasti ja vähän itseäänkin hassutellen. Niin mulle se osoittaa ainakin, että vitsi miten makee, kun osaa. Joo. On. Näin. Ja toi on ehkä semmoinen myös oma, mä tunnistan, en mä tiedä, voiko olla supervoimaksi, jos joku pitäisi valita, niin toi on mun oma ehkä supervoima, nauraa itselle ja niille epäonnistumisille. Ja sit mä aina monesti sanon kotona puolisolle, että no jääpä ainakin tarina kerrottavaksi tästäkin, että jos joku on mennyt ihan vihkoon ja meilläkin hajosi se auto itse asiassa, tai se rengas tuonne ihan korpeen viime reissulle ja me oltiin ihan keskellä yötä skutsissa siellä ja no anyways, siitä, no toki just alkuun vähän silleen, harmiteltiin sitä, mutta nopeasti sitten, että no mitä me voidaan tehdä, vakuutusyhtiön soittoja, hinuria, päästään Kuopion taksilla ja muuta. Mutta sitten siinä samalla, no onpahan ollut reissu, jääpähän tarina mieleen tästä ja voi nauraa silleen jopa vielä samana yönä. Monesti sitten vähän vitsin kautta tykkään itsekin asioita, kun menee sitten ihan vihkoon, niin tunnistan, että sitten sitä alkaa niinku lietsomaan vähän ja tekemään niinku hauskan tarinan tai läpän, mitä voi kertoa sitten ja nauraa sille. Niin. Mutta sitten tietenkin se niinku, pitää olla sellainen kevyt asia, mikä on, niinku, ei tietenkään, jos on oikeasti isoja, niin ei, siihen se huumori ei tietenkään toimi ja ne pitää käsitellä, mutta just tuon tyyppisen, mitä omasta aamusta kerroit, niin mä tykkään keventää kyllä omaa sekä muiden tunnelmaa monesti sitten niinku, just tarinallistamalla ja heittämällä vähän vitsiä siitä ja nauramalla itselleen monesti, niin se kyllä helpottaa keventää sitä tunnelmaa ja sitten tästä saattaa tulla hauskempi juttu kyllä. Joo. Mulla tulee mieleen vaan tässä hyvä esimerkki näistä erilaisista hauskoista tilanteita, kun mekin ollaan niin paljon reissattu ja touhuttu ja elämää nähty, niin meillä Meksikossa, kun oltiin reissaamassa, niin mentiin yhdestä bussipysäkistä vähän ohi, kun vaimo halusi katsoa leffaa, mikä oli bussissa. Mä eikö pitänyt tossa jäädä? Ja ei, no se seuraava. Me lähdettiin menemään tuonne toista kaupunkia kohti ja me oltiin moottoritiellä, että nyt me mentiin kyllä väärästä pois. Ja sitten mä kysyin bussikuskilta siinä, että hei, että meneekö tää vielä takaisin tonne kaupunkiin? Ei, se menee vielä nyt 1,5 tuntia tohon suuntaan keskellä yötä. Ja mä olin, että ei voi olla tosissaan. Ja mä sanoin Saaralle siinä sitten, että no mä en tiedä mitä me nyt tehdään, mutta mä nyt äänestän, että hypätään tuosta nyt bussista pois ja katsotaan mitä me nyt sitten tehdään. Ja eikä mitään, keskellä meksikolaista pimeätä moottoritietä, niin Puustinen ja Saara oli siinä sitten keskellä siellä ja hypäti toiselle puolelle moottoritietä, ihan täysin pimeä tosiaan moottoritie Meksikossa ja sitten siellä otettiin peukku pystyssä moottoritien varrella ja mä kyllä tää tästä ja sitten pysähtyi tosi pieni semmoinen meksikolainen vähän niin kuin mikä nämä Volkswagenin minibussi, mitä oli silloin back in the day ja sitten mitähän tässä tapahtuu ja
Siis ei osannut oikein mitään, mutta sanoi vaan, että englanniksi, että viekää meidät tuonne takaisin tuonne kaupunkiin, että me maksetaan kyllä. Ja näin sitten ovi auki, se oli pieni meksikolaisia, koko se takarontti täynnä. Ja mä että okei, no sinne mentiin. Ja no päästiin takaisin sinne oikeaan kaupunkiin, sitten vielä hauskinta oli se tarina loppunut siihen. Ja käveltiin kaupungin laidalta sitten sinne keskustaan ja sitten oli semmoinen alue siinä keskellä ydinalueet, oli semmoinen pyöreä alue, missä ei ollut ketään. Ja mä itse arvostin, että mikäs tässä oikein, onko täällä jotain tapahtumaa tulossa. Ja kohta tuli asemies, tuli suoraan naama eteen, että sitten mä olin, että hei, mikä homman nimi. Sitten mä katsoin, että se oli timanttiliike, niin se ryöstö meneillään. Ja mä olin siinä, että okei, no worries, että ei tässä mitään. Ja viisi asemiestä juoksee suoraan nenää eestä ja mä olin, ei mulla tässä mitään, että en mä tiennyt, että teillä on tässä vähän nyt action meneillään. Niin, tilanne molemmat päälle. Oli sitten siinä, että miten, no tässä ja pikaisen tarina kerrottavaksi ja aina tulee tää mieleen. Joo. Kova, joo. Siinä on keskellä niinku actionia päässyt sitten boostille ihmettelee. Joo. Mut silloinkin optimistinen lähtö, no kyllä mä tästä. Niin, joo. Ai kyllä. Vitsi. Joo, en mä koita miettiä, mikä itsellä tuossa olisi se eka päällimmäinen fiilis ton kaiken keskellä. En mä tiedä, mä olisin niin hämmentynyt, että ei varmaan niinku. Oi vitsi. Jäi tarina. Juuri niin kuin sä sanoit. Kyllä, mitä hauska jälkeenpäin niinku miettiä ja kertoa eteenpäin. Joo. Kyllä. Tosi kiva kuulla, mitä toi tavallaan optimistisuus ja positiivisuus tavallaan teille tarkoittaa. Ja mä vähän niin kuin tiisinkin, mitä se teille todennäköisesti tulee tarkoittaa, mutta oli jotenkin kiva kuulla siitä. Tavallaan se oma juttu. No, mites jos mennään toinen äärilaita, että no milloin positiivisuus voi olla haitallista? Esimerkiksi vaikka jos työtiimissä on joku jännitettä ja sen päälle yritetään liimata tämmöistä positiivista, hei hyvä fiilis tarraa, niin et muistetaan, että eihän se sitä tarkoita, että positiivisuus tai optimistisuus on sitä, että jos on jotain ongelmia vaikka työyhteisössä, niin optimistisuudella pääsee siitä eroon, vaan että niistä tunteista ja tämmöisistä asioista, jos siellä jotain kinnaa vastaan, niin kyllähän niistä pitää kuitenkin keskustella, eikö Kyllä, just näin. Joo, se ei voi olla vaan semmoinen niin laastari, mikä siihen ison vuotavan avohaavan päälle vaan laitetaan ja esitetään, että kaikki on ok, vaan nimenomaan just, jos esimerkkinä on toi työporukka, missä oikeasti on ongelmia, mitä pitäisi käsitellä puhumalla, niin ei se vaan, että sillä esitetään, että kaikki on hyvin ja yritetään luoda semmoista positiivista ilmapiiriä, niin eihän sitä ydinsyytä tai ongelmaa taustalla niin kuin millään tavalla poista sieltä. Niin. Ja sama toimii toki muissakin kuin työyhteisössä, voi olla ihan joukkue pukukopissa tai ihan perhetasolla tai monessa muussakin, niin se on just näin, että kyllä ne täytyy käsitellä, se ei pelkkä positiivinen olemus siinä riitä sitten, että asia ratkeaa. Ja siinä onkin ensi kerralla meillä hyvä aihe, se on se psykologinen turvallisuus, mistä menee sitten enemmän tähän aiheen sisälle vielä, mutta on niin lähellä toisiaan positiivisuus ja psykologinen turvallisuus. Kyllä. Suorituskyvyn näkökulmasta. On, kyllä. Tuli vielä mieleen lisäyksenä äsken, kun puhuttiin meidän, mitä meillekin optimistisuus ja positiivisuus tarkoittaa, niin jotenkin se ajattelutapa, että joko opin tai voitan mun mielestä toimii tosi kivasti, mitä mä oon niin kuin väkisin itselläni opettanut tai toitottanut sitten haastavissa tilanteissa tai jos tulee joku pieni vastoinkäyminen tai epäonnistuminen, niin sitä kun riittävän monesti itselleen toitottaa vähän niin kuin väkipakolla, niin se pikkuhiljaa alkaa juurtumaan sille, että se tulee automaattisesti jossain vaiheessa, niin mun mielestä sekin sille asenteena toimii tosi hyvin, että jos tulee joku vastoinkäyminen tai asia ei mene niin kuin haluat tai vaikka urheilijalla on kisa ja finaalit ei mene niin kuin haluat, niin ainakin sitä voi oppia jotakin ja seuraavalla kerralla vastaavassa tilanteessa niin on kokemusta rikkaampi, niin voi ajatella, että se valmistelee sua sitten taas seuraavaan tilanteeseen tai vastaavan tyyppisen tilanteeseen, niin se ajatustapa mun mielestä on tosi hyvä ja semmoinen, mikä mun mielestä kannattaisi useamman meistä niin kuin omaksua ja se auttaa paljon. Mä itse asiassa huippu-urheilussa kanssa paljon käytän tätä samaa opin tai onnistun slogania ihan just sen takia, että monesti ihmiset ajattelee, että kun sinne huipulle pitäisi päästä hyvinkin nopealla tavalla, niin mä sitä aina kokeilen muistuttaa, että yleensä pitkäkestoisesti niin enemmän oppeja matkan varrella saanut, vaikka se on vähän karumpaa eloa, mutta enemmän oppeja saanut on pitkällä tähtäimellä todennäköisimmin pääsee sinne huipulle kuin se, että kukaan vain onnistuisi koko ajan. Se saattaa päästä ehkä nopeammin, mutta se ei tule pärjäämään siellä huipulla, vaan se karumpi opin polku on yleensä kumminkin tuotteliaampaa ja tie enemmän sinne mestaruuksiin kumminkin pitkällä tähtäimellä. Kyllä. Siksi on ihan hyviä nostoja, mitä somessakin näkee. Oliko
Kobe Bryantista vai montako heittoa hän on epäonnistunut tai montako vaikka tämmöistä niin oikeasti tärkeää heittopaikkaa hän on missannut, mutta hänestäkin tuli tyyliin maailman paras koripalloilija, niin aika monta kertaa on pitänyt epäonnistua tiukassa paikassa, mikä on kasvattanut hänestä lopulta sitten niin tyyliin maailman kilpailumman lajin ihan yhden maailman parhaimmista pelaajista, niin näin se vaan on, että joka kerta ei voi onnistua, vaan pitää olla myös niitä opinhetkiä sillä matkalla, mikä kasvattaa sitten, ja sitten siellä huipulla voi oikeasti pärjätä ja pysyä jopa. Kyllä, kyllä. Mä laitoin kysymykseen, että miten toivo ja usko tulevaan ovat suorituskyvyn polttoainetta? No totta kai se, että jos me nähdään se meidän tulevaisuus tai kohti tavoitteita meno niin kuin silleen, että me uskotaan itseemme, me nähdään siellä niitä mahdollisuuksia ja että me pystytään siihen, niin kyllähän se meitä nyt boostaa lähtökohtaisesti enemmän tekemään. Tämä vähän mistä puhutte, että pessimisti ei pety, mutta ei sillä pessimistillä oikein ole mitään boosteria siellä, joka sitä boostaa tekee, jos se lähtökohtainen ajatus on jo se, että tässä kuitenkin niin kuin epäonnistutaan. Niin taas se, että mitä enemmän nähdään siellä niitä mahdollisuuksia, niin kyllä me silloin pystytään menemään niitä kohti ja tekemään ehkä se parhaamme. Mä aina sanon, että mä en tiedä, että voiko edes ikinä silleen tavoitella liian korkealle, koska vaikka sä tavoittelet niin kuin tonne, niin sehän boostaa sua aina tekemään niin kuin enemmän. Tai vaikka se tavoite olisi jotenkin, voiko sanoa, yliampuva tai jotain, mutta sä aina sit teet kuitenkin enemmän. Sitten jos sä asetat ne tavoitteet vähän silleen niin kuin, vähän sinne liian alas, niin et sä saa kaikkea potentiaalia itsestäsi irti. Et saatko se jopa parhaan potentiaalin? Voiko ikinä tavoitella periaatteessa liikaa? En mä tiedä. Ja kuka määrittää se, että mikä on se niin kuin liian korkea tavoite. Niin, just, ja liian monesti korkea. ulkoapäin tulee niitä tiettyjä rajoitteita, ja sitten se alkaa rajoittaa jopa omaa mieltä. Sitten no enää mä nyt voi niin kuin, noin paljon unelmoida tai tavoitella, koska ei tunnu sopivalle tai muutkin vähän sitä niin kuin toppuuttelee ja näin, niin hetihän se luo rajoitteita. Mutta toi oli hyvin, mitä sanoa, että mä tykkään tuosta niin kuin mahdollisuuksien näkeminen. Se on yrityselämässä kuin urheilussakin, että jos aamulla heräät 5.30 vaikka ja pitäisi tehdä kovaa harjoitus siihen, niin kyllä se on eri motivaatio lähteä tekemään, kun sulla on joku selkeä tavoite ja sä näet niitä mahdollisuuksia, kun että sulla on asenne semmoinen, että no ei tästä oikein varmaan mitään tuu, niin on pikkuinen erofiiliksi, se lähtee vaikka tekemään sitä omaa treeniä vaikka silloin aamulla tai ihan mikä muu vaan vastaava tilanne. Niin. Täysin. Tai olisit aamulla lähdössä lenkille ja oot, ei vitsi tuolla sataa, eihän mä voi nyt sinne lenkille, että sä näet kaiken jo heti silleen, niin kuin mitä sitten? Et se voi olla eri fiilis lähteä auringonpaisteeseen juoksemaan, mutta lähde sinne sateeseen juokseen. Itse asiassa kävin silloin kerran kokeilemaan ja vitsi miten hyvä fiilis oli sen jälkeen, kun olit saanut itse sinne sateeseen ja juossut sen. Oli vielä paljon, mä väitän, että sen jälkeen oli jopa vielä ehkä pikkasen parempi fiilis, tämä voi kuulostaa nyt oudolta, mutta se olisi tuolla auringonpaisteessa. Mutta koska sä oot niinku taistellut sen ihan läpi märkänä siellä vesisateessa, sä oot sen jälkeen silleen, että ai vitsi. Joo. Ja oma asenne, pakko keskeyttää sanoa, oma asenne tohon, miten tohon lähtee, koska mä oon joskus tehnyt sitä, koska on ajanut illalla töistä himaan, on satanut vähän vettä, on älynyt, että mulla ei ollut niinku sopivia vaatteita. Niin sitten mä oon niinku ajatellut, kun mä tiesin, että mä kastun, niin myynyt itselle, että mä yritän kastua niin paljon, kuin mä tällä matkalla pystyn kastumaan oikeasti. Mä vedän niinku oikeasti kaikista lätäköistä ja ihan niinku kaikista, että yritän olla niin läpimärkä kotona kuin vaan pystyt. Ja se on ollut niinku yllättävän hauskaa sitten, että puolimatkassa oot ihan, että ei vitsi, mä oon ihan litimärkä ja ei kun vaan lisää hanaa. Ja se on ollut niinku yllättävän hauskaa, kun sitä tekee itselle tuommoisen vähän niinku pelin tai leikin. En mä tiedä, onko tämä normaalia enää aikuiselle ihmiselle, mutta mutta eri fiilis, kun jos meet silleen, että ei vitsi, kun mä en halua kastua, menpä varovasti täältä koko aika ärsyttää. Ei vitsi, kun nyt tulee taas. Mä lähdin noin sinne lenkille. Mä lähdin itse asiassa silleen vähän kaverin painostamana vielä, että hänellä on nyt tärkeä lenkki, että se treenasi tuohon puolimaratonille, että hänen pitää mennä. Mä olin sopinut, että mä lähden kaveriksi. Mä sanoin, ei vitsi, ai vesisateessa. Vähän silleen, niin kuin eka ripsi, kun lähdettiin juokseen lenkkiä. Sitten se alkoi kovenemaan. No ihan mä olin eka, että voi ei äkkiä sateensuoja, mennään johonkin sateensuojaan. Niinhän me mentiin. Lenkistä ekat puoli tuntia seisottiin siellä sateensuojassa. Ei, kun koko ajan tulee vaan kovempaa ja kovempaa vettä. Että mitäs nyt tähän kello on joku 9 jo illalla, aivan pimeetä. Ja mä kysyin, että odotellaan vielä, että mitä se foreka nyt näyttää, pitäisikö tää loppua? Ja sitten sieltä katsoo Soffakin, että joo, kyllä tää loppuu ihan kohta, että ollaan vielä hetki tässä näin. Ja sitten, että ei tää lähde tästä loppumaan. Ihan pikkasen silleen laantusade ja sitten lähettiin sen. Mä tein eka että mä vähän väistelin kaikkea, että ei vitsi, nyt kengät kastuu, nyt meni sukka. Lähti eka tuolla asenteella. Sitten oli tosi semmoinen ärsyttävä olo. Sitten sitä vettä alkoi tulee ihan kunnolla. Niin mä että nyt ei ole sateensuojaa, ei ole enää niinku mitään väliä millään, että nyt vaan juostaan. Sitten kun lähitkin juoksemaan, olit siellä kaatusateessa, rankkasateessa,
oli paljon parempi fiilis siinä vaiheessa, kun olitkin sitten niin läpimärkä, alkoi tulemaan toi, että no ei mitään, otetaan nyt vaan kaikki vastaan. Että ihan turha tässä on enää koittaa, että onko sukka kuiva tai kastuuko hiukset tai mitä nyt. Ja sitten siinä tuli se vapautuminen, että okei, ei vitsi, nyt juostaan, me kastutaan joka tapauksessa, niin ihan sama. Ja sitten kun se asenne kääntyi tuohon, kun eka meni sulle vähän silleen, että no miksi tänne lenkille lähti ja on pimeätä ja on märkää ja alkoi ärsyttämään jo se omakin olo ja se semmoinen, että sä vähän niin kuin itse luot sen itselle. Mutta lenkin päätteeksi oli sitten se, että vitsi, nyt ollaan juostu täällä 5 kilsaa rankkasateessa ja lenkki kulki paremmin kuin ikinä. Mä olin sitten, en mä yleensä lenkkeile ja vitsi, tää oli mun elämäni paras lenkki varmaan. Niin siitä sai jotain semmoista kuitenkin. En mä tiedä, mutta se oli hauskaa. Kyllä. Mun mielestä hyvä esimerkki on armeija myös asenteesta, koska siellä oli niin paljon toki erilaisia ihmisiä, mutta huomasi niistä, ketkä niinku päivästä 1 alkaen, niin oli aina sitä, että tää on ihan ei niinku mitään järkeä, tää on ihan vehkeästä tää homma. Ja että nyt on leiri. Ja ihan siis koko aika kaikesta semmoinen valitus ja tälleen, niin voin kuvitella, että se armeijan aikakin tuntuu aika raskaalle, kaikki mitä sillä tehdäänkin, valvomiset ja metsäleirit ja aikaiset aamut ja kaikki, jos ihan kaikesta niin kuin jatkuvaa semmoinen valitus, niin jotenkin oma asenne mun mielestä vaikuttaa niin paljon, miten paljon vaikka armeijastakin irti saa. Ei se aina ollut kivaa. Mä muistan, oli vaikka metsäleiriä loppupuolella, oltiin monta yötä just metässä ja valvottiin monta yötä silleen tosi minimaalisilla unilla ja oli kylmä, oli just semmoinen loppusyksy ja meillä oli vasta vielä kesävarustus, kun ei ollut ottanut talvitakkia ja muuta ja oikeasti oli niin silleen, että kysyi huumoria isosti, mutta muistan sitten, oliko viimeinen yö teltassa, kun oltiin ihan kylmissämme ja piti yrittää nukkua, niin tosi moni niin valitti siinä ja tunnettiin toisemme hyvin, niin uskaltiin itsekin sanoa, että jätkät hei huumorilla vaan, että eihän tää nyt ole elämä, että me ei niin tämmöistä päästä enää ikinä varmaan kokemaan, että hei, nauretaanhan näille juttuja, että ei tää niin vakavaa, niin sitten just toi, kun mä sanoin, että huumorilla vaan, toi lause jäi elämään, meillä on tuommoista jalkapallopeijasta, missä me ollaan oltu 10 vuotta putkeen, niin meidän joukkueen nimi on huumorilla vaan, koska mä joskus perustin sen, vaan jäi sillä elämään, mutta just se kuvaa sitä asennetta tavallaan, millä itsekin ehkä yritti aina armeijassa niin kuin, toki pitää yrittää tai tunnistaa, ketä ihmiset kehtaako sanoa, koska jotakin se voi ärsyttää, mutta suurin osa niin lähti aina mukaan siihen läppään sitten, kun alkoi vähän värittämään ja just oikeasti ottaa perspektiiviä, että no tiedän, että nyt vähän kaikkia ärsyttää, mutta ei tämä loppupeleissä ole niin vakavaa, ja ne muistot, mitä täältä jää, niin yritti vähän silloinkin semmoista tiettyä jotenkin positiivisuuden siementä niin kylvää siihen ikävään hetkeen, niin mun mielestä ainakin itselle toimi tosi hyvin ja muutamalle kaverillekin selkeästi aina nauravat mukana. Osa saattaa joskus ärsyttää, mutta jotenkin se asenne tuommoisia hetkiä kohtaan niin määrittää aika paljon, että miten ne kokee ne tilanteet sitten, että onko ne sitten ihan niin kuin, että tuttaa ihan kaikki vai onko ne sitten semmoista, osaa vähän vaikka nauraakin niille. On. Joo, mulla tuli mieleen tuossa, kun selitit jossain vaiheessa, että sitten taas mietin, että me ollaan tosi negatiivisia, niin kuinka paljon se myös syö energiaa meistä. Että jos nyt on se sitten intti tai joku tahansa, missä meidän pitäisi niin kuin sähästellä sitä meidän energiaa. Se, että kuinka paljon se vie sitä, että jos koko ajan me etsitään vaan niitä asioita, mitkä on huonosti ja mitä voisi olla, niin eihän se siis, niin kun positiivisesti parhaassa tapauksessa nimenomaan meidän patteria kasvattaa ja tuo sitä energiaa, niin on aika energiaa vievää ja väsyttävää, jos vaan niin kun näkee niitä ei-mahdollisuuksia, vaan riskejä. Just mietin. Just näin. Ja sitten itse ainakin semmoinen, että muhun vaikuttaa tosi paljon niin kun semmoinen atmos, mikä siinä ympärillä on ja se ilmapiiri ja fiilis, että jos on tosi paljon niin negatiivisuutta tai joku tiuski on huonolla tuulella, niin se tarttuu muhun saman tien tai tosi helposti ainakin sitten. Et siksi itse tykkään just paljon niin yrittää jakaa semmoista hymyä ja positiivisuutta, niin jos salillakin vaikka on, niin siellä on semmoinen perusiloinen fiilis ja hymyilee ihmisille, koska se tarttuu niin ja huomaa, kun muut kun hymyilee ja moikkaa tälleen, niin sitten tulee heti hyvä fiilis. Ja se tuommoinen tietty ehkä peilaaminen toisten tunteisiin on itsellä aika vahvaa, niin se toivoo sille, että semmoinen perusilmapiiri monesti on hyvä, niin se tarttuu ja itsekin on hyvällä tuulella ja hymyilee, kun taas on just päinvastoin, niin sekin tarttuu ja nimenomaan negatiivisessa mielessä. Ja itse asiassa tähän liittyy aivoissa oleviin peilisoluihin, ja tämmöiseksi nimetty peilisoluksi, että ihmiset reflektoivat hyvin herkästi sen seuran kanssa, kenenkä me ollaan, niin just peilataan sitä itsellemme sitä tunnetta, että jos on ihmisillä miinusmerkkisiä tunteita, niin meillekin tulee helposti miinusmerkkisiä tunteita, että me tavallaan samaistutaan tai itse puhun myös semmoista sanaa kuin synkronoidutaan, vaikka synkroninen yleensä tarkoittaa aikaa, mutta ehkä mä tarkoitan tässä tapauksessa synkronoida siihen toisen ihmisen tunnetiloihin. Ja jokaisella ihmisellä näiden peilisolujen takia me pyritään reflektoitumaan sen toisen tunnetiloihin, niin kyllä mäkin mieluummin käytän ihmisten kanssa aikaa, ketkä ovat enemmän positiivisia ja optimistisia, että itsellekin koko ajan näe enemmän mahdollisuuksia ja
ja plusmerkkisiä asioita ja heijasta niitä eteenpäin, mutta myös toivon, että muutkin ihmiset heijastaa niitä takaisinpäin. Ja esimerkkinä myös oli mahtavaa, kun miettikää, kun koiriakin on olemassa, niin koirat on aina sillä ovella vastaanottamassa, että ei vitsi miten siistiä. Niin jotenkin aina koin tämän myös samalla tavalla siinä, että jo pelkästään jos koirat saa niin kun ihmisen peilisolut hirmu kivaksi ja iloiseksi jo pelkästään sillä, kun ne tulee iloisesti vastaan, niin miksi me ihmiset ei tehdä enemmän sitä toinen toisille? Niinpä, kyllä. Eli suomalainen meininki, kaikki on pimeätä ja kaikki on... Kyllä. Vaan mieluummin enemmän, että jes, hyvä päivä ja tästä Kyllä. lähdetään liikenteeseen. Just Eikö näin. Ja se vaikka se, sori jos keskeytin sanoa vielä sen, että just ihan toisen, ehkä puhuttiin alkujaksossa, mutta se vaikka pieni kehu sille toiselle, vilpityn kehu vaikka kun näet, että hei, sulla on niin kivat housut tänään, tai ootpa sä iloisella tuulella, tai ihan mikä vaan tommonen vilpityn kehu, niin miten paljon yksikin tommonen voi vaikuttaa, koska ehkä me suomalaiset ei olla semmosia, ketkä hirmu usein tommosia välttämättä niin kuin sanoo toiselle, mutta sitten jos joku sanoo, niin se on saanut pitkäksi aikaa sille niin kuin tosi hyvää fiilistä. Ai kiitos muuten, hei, kivasti sanottu. Mutta se ei vaadi meiltäkään paljon vaivaa. Taas ei semmoista väkisin niin kuin keksittyä jotain, vaan oikeasti kun huomaat jotain hyvää toisessa tai jossain, niin se kun nostaa esille, niin saattaa piristää aika paljon sitä toisen ihmisten fiilistä ja vaikka päivää kokonaisuudessa. Joo, on. Ja noit käy välillä mielessä, että vitsi, miksi mä en sanonut? Tai välillä itsekin silleen, että olikin joku mielestä. Onkin vaikka kattonut, mä tässä koko ajan katson, että hei, onpas muuten hei kivan värinen paita. Mutta en sanokaan mitään. Niin Kiva, kun sanoit kuitenkin nyt, koska on tosi kiva. on ihan teitä varten. Joo. Niin se, että sanois rohkeammin niitä, että ehkä myös kuulijoille se, että jos teillä on mielessä, kun on se sitten tuntematon ihminen, sä katsot jotain, että vitsi, upea takki hei, tai mikä tahansa, niin sanoo vaan niitä rohkeasti. Jep, sitä mitä jaat ympärille, niin monesti saa kyllä myös takaisin ennen pitkää sitten, että niin kuin Tero sanoi, että kyllä sitten ympärillekin monesti semmoisia ihmisiä alkaa tulemaan, ketkä on hyvin samantyyppisiä, samanhenkisiä, niin sitten kun tuommoista positiivista jakaa ympärille silloin, kun aihetta on, niin kyllä sitä myös ennen pitkää tulee myös takaisin ja se nyt on mun mielestä aika kiva tilanne sitten. On, ja kun ei voi ikinä tietää, että miten merkittävä semmoinen yksi kommentti voi jollekin olla. Me ei Juuri tiedetä, näin. että jos on joku, kenellä on just ollut vähän se huono päivä, vitsi kaikki tuntuu meneen, sitten joku vastaan tuli ja sanookin jotain, että sä huomaat spontaanisti jonkun kiva asian, siinä sanot se ääneen. Ne voi olla, koska omallakin kohdalla joskus on sattunut, joku on sanonut just silleen, niin kuin tiedätkö, päivän päätteeksi itsellä ollut vähän se, miten nyt kaikki onkin mennyt näin ja en nyt, vitsi, en ole onnistunut oikein missään. Ja sitten joku sanookin jonkun silleen, että vitsi, no on se nyt sitten, että vedät vaikka jumpaa ja se voisi olla silleen, että oli muuten tosi hyvä jumppa, että sä oot kyllä ihan yksi lemppareista tai joku tämmönen. Ja sitten ootkin ihan, että ei vitsi, niin kuinka hyvä päätös voi olla sille päivälle. Kyllä. Että niin kuin sanokaa. Ei niin kuin Sami sanoi, että ei tarvitse keksimällä keksiä, mutta jos on mielessä joku, koska jokaisella varmasti niitä tulee kuitenkin aina jossain vaiheessa, niin sanoo silloin ääneen. Kukaan ei varmastikaan pahoitu tai loukkaannut ikinä kehusta, että sitä ei tarvitse miettiä silleen, että jätänkö sanomatta. Kyllä. Yhden tipsin pakko nostaa ylös, mitä olen itse opetellut viime vuosina, on pienistä asioista valittamisen jättäminen ja perspektiivin asioiden laittaminen, koska se, että jos päivän aikana tapahtuu monesti paljonkin pieniä mikroepäonnistumisia tai pettymyksiä, niin se, että ei ala liikaa valittamaan niistä asioista, niin on kokenut aika hyväksi. Ja sitten jos mä huomaan, että joku ympärillä valittaa pienistä, niin monesti yritän niinku ignorata, että en ainakaan boosti sitä niinku lisää, että no olipa ikävä juttu, koska se monesti ne ei kauhean niinku oikeasti vakavia tai isoja asioita ole, mutta ne pahimmillaan taas hetkeksi aikaa myrkyttää sitä ilmapiiriä siinä ja sitten taas jotenkin en tykkää siitä. Tietenkin kun on se vaikeaa, se on ihan ymmärrettävää, mutta sitten jos raajuustopurkki kaatuu maahan, niin se pitää kiroilee siinä monta minuuttia ja sitten on ihan naama näkkärillä, niin ei vie mihinkään. Et se, mä osaisi... Eilen just itse syyllistyi. Niin, kyllä ja totta kai itsekin syyllistyn välillä, mutta sen opettelu just siihen, että pääsisi pois siitä, niin huomaan itsekin tosi paljon kehitysaskeleita niin kuin viime vuosina. Että nykyisin harvoin hirveästi menettää malttia, jos käy joku tommonen juttu, mikä ennen saattoi olla sillä, että ja sitten niin kuin ihan saa. Noi on, ja omallakin kohdalla siksi mä en voinut olla enää niin kuin nauramatta, kun mulla tuli niin semmonen just eiliseltä illalta, eilen tapahtunut asia, mä aloin miettimään, että ei vitsi, toi on niin totta. Itse on ihan samaa mieltä, että miettiä, että milloin on oikeasti, laittaa vähän perspektiiviä, että onko tämä asia nyt semmoinen, että hei, tiskikone ei nyt ole laitettu pyörimään, kannattaako tästä valittaa, sanoa vai ei, niin kuin, ei välttämättä. Eilen illalla viimeksi oli tämmöinen tilanne, että mä olin hampaita pesemässä, puoliso oli jo sängyn puolella. Ja
ei kun niin, mä olin pesee hampaita ja hän oli, että hei, et onks vesilasi sun vai mun tai jotenkin. Mä, että en mä tiedä, että mun mielestä pöydällä oli sun vesilasi. No ei täällä ole mitään vesilasia, että mä otan tosta uuden vesilasi. Sitten hän menee jo sinne sängyn puolelle, puhutaan vesilasista. Niin enköhän mä, kun mä mietin, mä vaan, miksi täällä on nyt 3 vesilasia, että oot sä ottanut tänne jonkun ylimääräisen vesilasin. Eli siis tilanne oli se, että siellä yhtäkkiä olikin ollut se hänen vesilasi, mutta hän ei ollut nähnyt, että hän oli ottanut 3, siis ihan vaan lasin. Oli 3 vesilasia pöydällä. Ja sitten mä ihmettelin, miksi täällä nyt on tää 1 vesilasi, että etkö sä nähnyt, että ota silmä tuohon käteen ja katso, että siinä on se lasi ja sitten puhutaan sitä, että siis Niin. mä en tiedä itsekään mikä siinä oli, mutta oli hyvä. Onneksi puoliso antoi siinä vähän takasta, oli se, että kuuntelehan nyt 1 vesilasi. Puhutaanko me siitä, että meidän pöydällä on 3 vesilasia, kun siellä voisi olla ne 2 vesilasia. Just näin. Niin vitsi tommosista, kun jäät välillä kiinni, että täytyy myös myöntää, että se on niin, mutta huomas se, että mun mielestä on myös tärkeä, että tommonen oli itsellekin vähän silleen, että kyllä mä sit nimenomaan menin vähän häntä koipien välissä sit sinne nukkumaan ja oli, että mietin itsekin, että oikeesti. Pitikö päästä tommosesta sanomaan? No väsyneenä yleensä sitä Niin, helpommin nimenomaan. asiat. Just menin sanoa, että väsynyt nälkäinen, niin on se helpommin sitten tulee se niin kuin välitön reaktio sitten siihen johonkin. Niin. Mutta on iso merkitys, että jos sillä pienellä kehulla voi olla tosi iso merkitys, niin voi olla jollain tommoselle, että valitat jostain niin kuin pienestä Kyllä. ärsyttävästä jutusta. Kyllä. Mutta ne on hyviä. Mun mielestä se on hyvä, että jos niistä itsekin silleen, että ne pistää välillä ajattelemaan, koska kaikkihan me tehdään virheitä ja sanotaan välillä typeriä asioita ja itsekin tajuu, että no oliko nyt aiheellinen tää. Mutta ehkä se on tärkeää, että siinä itse huomaa sen, että nostan käden pystyyn ja olin se, että oli turha valitus, ei tarvinnut siitä mainita. Niin, ja voi oppia ensi kerralla, jos tulee vastaava, niin sitten muistaa ehkä, että niin oli kerran tilanne ja silloin harmitti jälkeenpäin, että reagoi, niin, että no ehkä tästä voi oppia jotain ja pystyy ehkä sitten reagoimaan eri tavalla. Niin on. just näin. Ja tässä itse asiassa mun mielestä onkin hyvä, koska sitähän mä toitotan paljon muille, että älkää valittako turhasta ja miettikää, että onko se niin kuin, kukaan ei ole kuollut, mitään pahaa ei ole tapahtunut, että jos on kyse jostain tiskikoneesta tai roskista tai jostain, niin mun mielestä on myös tosi hyvä, että sitten, jos sä itse huomaat tekeväsi kuitenkin, niin että miten mä opetan niin kuin muille näin ja miksi mä itse toimin toisin, niin tässä taas tulee se, että ollaanko niin kuin ristiriidassa, että kuinka toimitaan vaikka nyt omia arvoja tai muita peilaten. Niin mun mielestä toikin on tosi tärkeää itselle, että sit aina niin kuin saa itteensä kiinni siitä, että jos sä sanot toista ja teet toista, niin voi olla itsellekin hyvä vähän silleen aina muistutella noissa kohdin. Aika hyvä itse teen tuohon perspektiivin vaihtoa. Yllättävän useinkin mä mietin, että jos menet vaikka käymään sairaalassa, mulla on se, että jos käypi sairaaloina joskus siellä, niin sitä aina näkee niitä, kellä ei välttämättä se terveys enää ole eikä ihan parhaimmalla kohdalla. Niin se perspektiivin vaihto muistuttaa aina itteen siinä, että hei, mulla on asiat aika hyvin tässä, että on terveenä ja on kaikki hyvin ja kaikki peruselämät kohdillaan. Niin se muistuttaa mua siinä positiivista optimistisuudesta yllättävänkin usein. Juuri näin, sama. Kun ainahan me pääsisällä haluttaisiin ajatella se ruohonvihreän paidan toisella puolella, mutta kun ei se nyt yleensä aina niin. Juuri näistä, kun moni kamppailee oikeasti niin kuin isojen ongelmien kanssa ja lähtökohtaisesti kuitenkin itselläkin on asiat tosi hyvin, niin just se tulee oikein sellainen häpeä, jos saa itseään kiinni valittamasta jostakin just mitättömästi, niin oikein, että eihän mulla ole niin oikeutta ollenkaan valittaa tämmöistä, koska on niin paljon isoja, paljon niin merkityksellisempiäkin ongelmia, että tulee niin oikein sellainen huono olo, että mitä mä kehtasin niin tuommoiselta valittamilla niin mitään tekemistä minkään oikean asian kanssa, niin tuo perspektiivi vaihtaminen niin tai laajentaminen niin on tosi hyvä keino kyllä, millä aika nopeasti sitä pystyy sitä omaa optimistista positiivisuutta kyllä kehittämään ja pintaan nostamaan. Niinpä. Todellakin. Niin, jos miettii vaikka lasten syöpäosasto, niin siinähän ei ole mikään enää oikeellisuutta siinä vaiheessa, niin sen jälkeen joku yksittäinen pieni asia ei tunnu enää yhtään millekään sen jälkeen oikeasti. Että se on se, että tavallaan perspektiivin vaihto on mun mielestä aika monesti toimiva, ainakin itselläni ollut. On. Tavallaan positiivisuudesta sitten siinä. Ja siihen liittyen hyvä kysymys onkin, että miten me valmentajat voidaan luoda toivoa, vaikka se valmennettava olisi jossakin allapäin tai kriisissä tai jonkun ison vastoinkäymisen kohdannut. Niin miten me voidaan luoda sitä toivoa? No ehkä siinäkin totta kai se, että nähdään myös niitä, mä koitan miettiä mikä voisi olla semmoinen hypoteettinen tilanne, mutta se, että melkeinpä aina kuitenkin nähdään jotain mahdollisuuksia tai sitten tätä, mitä nyt ollaan tässä toitotettu, että tämä kasvattaa, tästä opitaan, mennään ehkä vahvempana sitten tästä eteenpäin, mutta niin kun, kyllä mä haluaisin sanoa, että melkein aina niin löytyy kyllä jotain niin kun positiivista. Jos ei siinä hetkessä, niin sen jälkeen kun siitä on selvitty, tai jossain voi olla jo siinä hetkessä, että no vitsi, mä hain tätä työpaikkaa, mutta mä en saanut sen. Mä myös tosi paljon uskon tähän
klisee, kaikella on tarkoitus, tätä nyt ei oltu tarkoitettu mulle, jotain muuta hyvää on tullut. Et vähän niin kuin siihen tilalle ottaa jotain, jos tämä asia ei onnistunut, en tullut valituksi tänne työpaikkaan, niin ehkä mulla on jotain parempaa eessä tai saatavilla. Kyllä, just näin. Mun mielestä tuo oli hyvin sanottu, että mitä tästä voi oppia tai saada sitten, mitä hyvää tässä voi olla, niin ehkä sen niin kuin kirkastaminen, eikä vaan se, että voi vitsi, ja niin kuin harmitella vaan yhdessä lisää, vaan että nostaa myös, että no mitä hyvää tässä voi olla, ja just vaikka vastaavia esimerkkejä, no hei, vastaava tapaus, ja hän on päässyt tonne ja tonne, että se kuuluu tähän matkaan nämä tietyt vastoinkäymiset, että totta kai nyt saa harmittaa ja pitää harmittaa, ja ei yritä kieltää tietenkään niitä tunteita, että se kuuluu siihen, mutta se, että siellä on aina jotain hyvää yleensä, mitä pystyy sitä tilanteesta kuitenkin kaivaamaan, jotakin voit oppia tai jotain hyvää ammentaa sitten siihen tulevaan, niin ainakin semmoinen varmasti, mitä hyvin sanotkin, niin tulee ekana mieleen. Mä näen tuon myös sillä tavalla, että mä asioita aina tavoitteellisten ihmisten kanssa ajattelen sen vuorikiipeilynä, että kun se valmennettava kiipeää sitä omaa vuorata, niin ennen mitä myöhemmin sinne aina tulee niitä railoon tippumisia tai polvilleen menemisiä tai kaatumisia, whatever, mitä vastoinkäymisiä siinä vuorikiipeilyssä tapahtuu, niin että mun tehtävä tavallaan on varsinkin niissä ajankohdissa olla siinä rinnalla, auttaa nostamaan ylös, mutta ei pelkästään sitä, vaan myös siinä tilanteessa kuunnella siltä vuorikiipeilijä urheilijalta tai ihmiseltä, että mitä tapahtui, miten meni, ja antaa empaattisesti kaksi korvaa, että hän pääsee kertoa siitä vastoinkäymisestä tai muusta, millä purkaa sitä ajatusta, mitä on tullut, sitä harmitusta, koska harmituksen purku on helpointa, kun me pystytään kertomaan siitä. Niin kuunnella sitä jutusta ja sen jälkeen sitten juurikin tätä, että rakentaa sitä polkua, että okei, no me ollaan tässä ja nämä kuuluu tähän asiaan ja tästä me opittiin sitä ja sitä ja näin päin pois. Mutta ensin se varsinkin kuuntelu on huomannut, että on tosi tärkeä sitten ensimmäinen palikka, minkä jälkeen lähdetään rakentamaan niitä tulevia askelmerkkejä ja tulevia palikoita sinne askelien rakentamiseksi tulevaisuuden menestyksen takaamiseksi. Juuri näin. Hyvä nosto toi kuuntelu, koska se ilman muuta, koska siksi meillä on kaksi korvaa ja yksi suu, että siinä suhteessa käytetään, ja se on myös nyt vaikka valmennettavalle niin tärkeää niin kuin prosessointi, että pääsee sanottamaan niitä omia kokemuksia toiselle. Toisen ei siinä vaiheessa valmentajan tarvitse kyllä mitään puhua, vaan kuunnella pelkästään, ja niin kuin hyvin sanoit, olla empaattinen, niin se on tärkeää, että sitä pääsee urheilija itse käsittelemään sitä kokemustaan ja sanottamaan sitä, koska se auttaa siinä prosessoinnissa myös, ja vasta sen jälkeen miettiä rakentavasti, mitä tehdään, ja käydä sitä tilanteen läpi, että se kuuluu siihen, ja mitä nyt äsken käytiinkin läpi. Tähän liittyy yksi esimerkki, kun ajatelkaa, jos vaikka lapsi juoksentelee kotona ja vaikka joku varpaa keittiön pöytää teloo, niin jos sä menet vanhempana siihen tilanteeseen, että okei, kerrohan, mitä tässä tapahtuu ja onko kaikki hyvin ja sattuuko ja puhallanko, eli empaattisesti kyselet ja kuuntelet ja sitten se lapsi pääsee kertomaan, että vitsi kun mä juoksin supernopeeta ja mun varvas osui tuohon ja nyt sattuu ja näin, niin se helpottaa, niin kun se heti jo se tilanne rauhoittuu, kun sä pääst kuuntelemaan ja no, puhallanko siihen ja helpottaanko vai hainko kylmää, onko kaikki okei, ja sitten pikkuhiljaa se jatkaa sen juoksemisen. Mutta jos me mentäisiin siihen tilanteeseen sillä tavalla, että se lapsi on sen varpansa lyönyt sen keittiön pöytään, no elää nyt, että ajatele positiivisesti, siitä se lähtee. Niin jos me ei tavallaan kuunnella sitä tilannetta, niin monestihan se vaan paisuu, että kun oikeasti sattuu, että sä ymmärrä. Että tavallaan se kuuntelu on sen takia tärkeä niissä akuutissa alkuvaiheessa, että ihminen kokee, että häntä kuunneltaan ja hänen tilannettaan ymmärretään. Se on tärkeää, sä tuut kuulluksi, koska sitten nimenomaan vaikka tuossa pikkulapsia ajatellen, niin sit kun sä et tuu kuulluksi, sä ehkä huudat vaan kahtaa kovemmin ja oot vielä enemmän silleen. Ja sit varsinkin se harmitus on kova ja tuntuu vielä pahemmalta. Mutta pätee ehkä myös ihan aikuiset, jos ajatellaan. Siis todellakin. Joku on menettänyt läheisen ja sitten oot suret sitä ja toinen tulee vaan, no ei se mitään, se kuuluu vaan elämään, hymyä vaan, huomenna on parempi fiilis, niin ei varmasti auta niinku yhtään, ei ollenkaan. Ei, ja semmoinen avun pyytö varmaan vielä, että sulla tulee kahta kovemmin ne kyynelet ja itku, että et sä nyt kuule tai näe miten paha olla, kun sua ei niinku kohdata siinä silleen. Ja sen takia mun mielestä kotivinkkinä niin urheilijoille kuin työelämäänkin niin on juurikin tämä pointti on mun mielestä tärkeä, että jos siellä on vaikka urheileva lapsikin, ja urheilussa tulee niitä vastoinkäymisiä tai pelien tappioita tai mitä tahansa,
niin jos se lapsi tulee sinne ja se on hirveä harmitus, onko se sitten pelin aikana tai urheiluaikana tai sitten kun se tulee kotiin, niin aina kuuntele sitä lasta tai sitä työkaveria tai perheenjäsentä ensin ja osoita empatiakykyä siinä tilanteessa, niin se on ehdottomasti se way to go. Kun hyvin usein se menee siihen, että sitten se vanhempi tai se työkaveri on suoraan vaan siinä, että jotain näkee, että on vialla ja sitten se vaan on siinä, että älä nyt mitään, että on hyvä, keskitypä tähän työjuttuun tai sille lapselle sanotaan, ai sä et voittanut vai? No mikä helvetti siinä nyt on? Mikä tää homma nimi nyt on? No sit se vaan pahenee ja ensi kerran se pelkää sitä tilannetta entistä pahemmin, että eihän pysty kotona sanoa mitään, kun sitä enää päälle hyökätään. Aina mieluummin se empatia ensin ja kuuntelu ja sen jälkeen pikkuhiljaa käännetään mieluummin sitten sen optimistisen suuntaan ja tuleviin mahdollisuuksiin ja oppeihin siitä tilanteesta. Tosi hyvä vinkki kotikatsojille ja kuuntelijoille kyllä. On, ja siinä voi helposti tulla semmoinen vähätelty olo, että eikö tämä nyt ollut semmoinen, mistä mulla saa tulla paha mieli tai muuta. Et se toinen, missä sanottiin jo, että pienistä kannata ehkä nyt sanoa, mutta ehkä nyt puhutaan nyt niistä kahvikupeista tai pusseista muista, mutta sitten jos on semmoinen, että joku asia, mikä nyt mua vaan harmittaa ihan tosi paljon, mä nyt sanoisin semmoinen, että vitsi kun tämä asia mua harmittaa, mulla on oikeasti niin kuin tosi paha mieli. Niin se, että kyllähän se vaikuttaa paljon, että oot sanonut, no ei, pikkujuttuja, älä nyt, ja hymyssuin silleen, että tai siis silleen, että aivan eri fiilis kuin se, että jos voi riittää välillä ihan vaan se pelkkä empaattinen vastaanotto. Just näin. Et se on todella tärkeä. Se voi olla niinku pieni teko, mutta ihan vaikka se, että sä oot silleen, että voi vitsi, oot siinä siis niinku kuuntelemassa ja empaattinen. Kyllä, eikä tarvitse olla mitään oikeita vastauksia Just tai yritä olla, niinku, että pitäisi olla joku valmis hyvä vastaus sille, joka suree tai joka haluaa puhua, vaan just se, että kuuntelu tai että joskin alkujaksossa puhuakin, miten tärkeä se on, että kuuntelet, oot empaattinen, niin sillä pääsee ihan älyttömän pitkälle. Ei tarvitse olla valmiita vastauksia tai tietää, mitä pitäisi sanoa, koska ei välttämättä tarvitse tai edes kannata sanoa välttämättä mitään. Yksi kysymys. Onko teillä jotain tämmöistä omaa rutiinia tai tapaa, millä sä saat aina sen käännettyä sen ajatuksen ehkä sieltä miinusmerkkisestä tapahtumasta takaisin plusmerkkiseksi? Itse aiemmin mä ainakin vaikka sitä perspektiivin vaihdosta, mikä itsellään toimii tosi tehokkaasti. Tuleeko teille jotain muuta mieleen, mikä on teille hyväksi havaittu? No, kyllä mä sanoin, että toi on ehkä kaikista semmoinen isoin toi perspektiivin vaihto. Välillä se voi olla peilaten ihan omaan elämään, että jos miettii, että mitkä on vaikka ollut itsellä joskus semmoisia omia kovimpia kokemuksia, niin miettiä silleen, että vitsi, että miten paha vaikka silloin oli olla ja siitäkin selvistä, jos miettii, niin laittaisi ne joko omassa mittakaavassa perspektiiviin tai sitten ihan yleisesti mä oon tosi niin kun, siinä määrin, että just tulee tuommoista niin paha mieli ja paha olo, jos tietää, että joku on sairastunut vakavasti tai on lapsi, kenelle on sattunut jotain, tai joku tommonen, että noi aina silleen niin kuin itsellä ainakin herättää ja niissä on tosi silleen, että välillä ottaa ehkä liiankin raskaasti, kun voi olla siis joku tuntematon henkilö lukee tai kuulee jotain ja tuntee niin kuin oikein täällä, että ei vitsi, että kun miten pahalta tuntuu ja sitten niin ne saa. Valitettavasti sit on myös harmi, että välillä sun pitää niin kuin lukea jotain tommoista, sä ootkin silleen, että vitsi, että miksi sitä itse valittaa niin kuin pienistä asioista. Kyllä mä sanon, että toi on se kaikista suurin toi perspektiivi. Ehdottomasti joo, se on se suurin. Sitten niin kuin sanoin, se oma tommonen, jos supervoimiksi voi sanoa se, että tarinallistaa ja heittää sen vähän vitsiksi. Ja sitten jos on ollut se päivällä se joku juttu ja näet seuraava asiakkaan ja siinä alkulämmittelyn yhteydessä vaikka vaihdatte kuulumisia, siinä lyhyesti kerrot, no olipa tämmöinen juttu sattui ja nauratte yhdessä sille, niin se on heti niin kuin semmoinen kevyempi juttu. Tai kerrot ääniviestillä kaverille sen, että sattuu tämmöinen, vähän värität sitä ja teet sitä vähän semmoisen hauskemman jutun, niin sitten huomaat itsekin, että vähän niin kuin naurat sille, mikä alkuun pikkusen. Tärkein toi väritys. Niin. Mä tykkään monesti pikkusen värikynää heittää johonkin, koska se tarinana kuulostaa hauskammalle, jos jotain pikkusen niin kuin lisää. Ei tietenkään liikaa väristä, mutta pikku värikynää sinne, niin sitten jos saattaa heti saada hauskemman kulman vaikka siihen tai sille voi nauraa, niin mä käytän aika paljon omassa arjessa niin että huomaat nauraa tai hymyilee sitten sillä asialla, mikä äsken pikkusen ärsytti. Toi on tosi hyvä mun mielestä arkeen varsinkin, koska päivittäinhän varmaan meillä jokaisella tapahtuu vähän jotain kommelluksia tai sanotaan jotkut asiat. Välillä mä mietin jos mä ohjaan jotain ryhmää, sit pääsee suusta ihan mitä sattuu. Mä mietin tunnin jälkeen, että ei saakeli sentään. Voisin taas olla silleen, mitähän sitä tuli päästettyä suusta, mitähän nämä ihmiset aattelee, mutta siis huumorilla pääsee aika pitkälle noissa tommosissa. Kyllä mä sanoisin silleen, että jos ne on tommosia niinku pikkujuttuja, niin se huumori. Ehkä isommissa jutuissa se voi olla hyvä se perspektiivin hakeminen vähän riippuen. Mutta ja mitä Tero hyvin sanoi, että osaa nauraa itselle, niin se on aika semmoinen hyvä juttu, että jos osaa nauraa itselle ja omille jutuille,
tai niille pienille vastoinkäymisille vaikka, niin se on just sitä, että sillä mun mielestä pääsee jo aika pitkälle tuollaisessa perusarjessa ja pikku vastoinkäymisissä. Ja niin kuin ollaan aiemmin puhuttu siitä, että mä tykkään niistä sloganeista ja mietelauseista, niin mulla se you either choose the pain of discipline or the pain of regret, niin mulla se pitää myös yleistää positiivisuus, minkä takia, koska jos mä valitsen mieluummin sen, että mä teen duunia pitkän aikaa jonkun asian eteen, mä tiedän, että se pain of discipline on se way to go, millä mä itse kasvan ja kehityn, niin mä tiedän, että okei, että jos mulle tulee välillä niitä kasvukipuja, niin tää on ok, tää on mulle fine. Ja tää on itse positiivinen asia. Koska sitä mä aina mietin, että en mä missään nimessä halua sitä regrettiä, eli sitä katumusta, niin se aina muistuttaa mua, että tää on ihan jees, kyllä tää on ihan ok, ja musta tulee taas entistä vahvempia, mitä mä oon sitten vaikka 10 vuoden päästä, ja mitä mä oon sitten, ja nämä opit on tärkeitä, ja tavallaan se muistuttaa tämmönen mietelause mua sitten tästä positiivisuudesta. Kyllä. Mä kanssa joskus, toi on hauska, kun sanoin, että lause, niin toi löytyy mun Polarin, minne käy kellosta, että treenit tallentuu, niin sinne piti laittaa oma nimi. Ja jos haluaisi jonkun sloganin tai mietelause, niin mä oon ton joskus kuullut, niin mä oon sen laittanut sinne, koska mun mielestä se oli tosi kivaa ja sopii vaikka just urheilullisten tavoitteiden kanssa, jos on jotain joskus ollut, niin toi on tosi hyvä. Joo, mä tykkään kanssa tuosta sloganista. Kyllä. Kävelevä slogan-kirja. Niin. Joka jakso tulee joku Tero timaattinen. slogan boostinen. Joo, kyllä. Totta, Niin, nyt meillä on johtaja ja Nuketti puuro ja sitten slogan. Just kyllä. Ehkä tähän voidaankin yhteenvetää tämä jakso, että yhteenveto, joo. Eli positiivisuus ei tosiaan tarkoita, että tavallaan kaikki pitäisi olla helppoa ja muuta, vaan enemmänkin sitä, että vaikeudet vie eteenpäin ja positiivinen asenne, optimistinen, rehellinen ja realisti. Oli ehkä tämä 3 sanaa, optimistinen, rehellinen, realisti. Olisiko tämä hyvä päätös? Varmasti. Tähän jaksoon. Kyllä, sanoisin kanssa. Kyllä, todellakin. Avoimesti puhukaa fiiliksistä, tunteista, se ei tee teistä pessimistiä, jos välillä on joku surku ja sä tuot niin kuin rehellisesti ilmi, että miten sulla oikeasti, että jos mäkin kysyn, että miten meni eilen päivänä, no ei mitään, ihan mahtavaa oli ja ei oikeasti ole ollut, niin sano mieluummin, vastaa siihen kysymykseen rehellisesti ja sano, vaikka se olisi ollut mitä se on, niin se kertoo eniten, että kuinka paljon sä suhtaudut siihen, jääkö se sulle päälle, sulla on ollut huono päivä, maanantaina ajattelet, että sun koko viikko on nyt huono, vai oliko maanantai huono päivä ja vitsi, silloin saattanut ärsyttää ja huomenna todennäköisesti voi olla hyvä päivä. Kyllä. Ja ehdottomasti ottakaa vaan yhteyttä, niin tämähän on hyvä vaikka esimerkiksi työhyvinvointi tai työkyky luennon aiheeksi, niin optimistisuus ja positiivisuus työyhteisössä ja myös seuraava aihe, psykologinen turvallisuus, äärimmäisen hyviä tiimin kokonaisuuteen liittyviä ja suorituskykyyn liittyviä aiheita. Että oli hyvä heittää juttua teidän kanssa tänään. Oli tosi hyvä. Toivottavasti herätti jotain ajatuksia tämän päivän keskustelut ja ehkä meidän tiivistys oli siinä. Eiköhän me jatketa seuraavan videon parissa. Kiitos kuuntelijoille. Kommenttikenttään toiveita. performancecoach.fi osoitteesta edelleen yhteydenotot. IG-sivut seurantaa ja Kyllä, Spotify ja YouTube, tilatkaa se kanava. Kyllä, juuri näin. Ehkä se oli kaikki tältä erää. Oli. Kiitos ajasta kuuntelijoille, jatketaan seuraavalla videolla. Kiitos. Moi!